Hei, tällä videolla annan lyhyen johdannon Wordly Mapping mallinnusmenetelmään. Olen Antti Kirivoinen, yksi Flovan perustajista ja tuotekehityksen asiantuntija. Wordly Mapping tosiaan auttaa tuotekehityksen strategian luomisessa, tuotteen kilpailutekijöiden hahmottamisessa sekä tuotteen ja sen teknologisten komponenttien kehitystrendien hahmottamisessa. Wordly Mappingin on kehittänyt brittiläinen teknologiastrategisti Simon Wardley. Ja kun lähdetään tutustumaan Wordly Mappingiin, niin aloitetaan ensin isommasta kuvasta. Ja esittelen teille tässä ensin strategiasyklin, joka on Simon Wardleyn toinen tämmöinen työkalu. Se on tarkoitettu mihinkä tahansa strategiseen ajatteluun, sitä voi käyttää esimerkiksi tuotekehityksessä. Simon Wardley on kehittänyt tämän yhdistämällä Sun Tsun sodankäynnin taidon 5 strategista tekijää John Boydin kehittämään OODA loopiin, joka on siis hyvin samanlainen kuin Lean-ajattelussa on tämä PDCA-sykli, jossa kokeillen kehitetään varmasti useimmille tuttu. Jos tätä sovelletaan esimerkiksi tuotekehitykseen uusien teknologioiden hyödyntämiseen, niin nämä 5 vaihetta tässä strategiasyklissä voisi olla esimerkiksi seuraavanlaiset. Eli tuossa Purpose-vaiheessa lähdetään strategisista tavoitteista asiakkaiden tarpeista. Toisessa Landscape-vaiheessa tarkastellaan tuotteen nykytilaa, sen kilpailuetutekijöitä ja erottautumistekijöitä. Climate-vaiheessa katsotaan uusia teknologioita ja niiden näkymiä ja niiden trendejä. Pidetään tässä Doctrine-puolella mielessä periaatteet toimintamallit uuden kehittämisessä. Ja lopuksi tuossa Leadership Decide-vaiheessa tehdään yhteenveto näistä 4 näkökulmasta ja päätetään, mitä aletaan käytännössä kehittämään kokeillen ensin ja millä tavalla. Tässä Wordly Mapit liittyy vaiheisiin 2 ja 3, eli Landscape, maasto, Climate, kehitystrendit. Seuraavaksi sitten lyhyt johdanto aivan tähän Wordly Mapping tekniikkaan. Ja tämä on tosiaan kuvattu Simon Wardleyn Wordly Maps-kirjassa hyvinkin tarkasti. Siellä on kuvattu myös strategiasykli. Ja tosiaan kun Wordly Mappia lähdetään tekemään, niin ensin ankkuroidaan tämä kartta lähtemällä määrittelemään asiakkaat ja niiden tarve, jonka täyttämistä tällä kartalla kuvataan. Ja tässä tapauksessa tämä tarve on kuppi teetä ja asiakkaat on public eli kuluttajat, business-puolella firmat, jotka tarjoavat asiakkaille kahvia, esimerkiksi kahvilat. Ja tällä hyvin yksinkertaisesti ollaan lähdetty käyntiin Wordly Mappingiin. Seuraavassa vaiheessa kuvataan arvoketju, joka tarvitaan tämän asiakkaiden tarpeen täyttämiseksi. Esimerkiksi tässä kuppi teetä tapauksessa niin tarvitaan teetä, kuppi, kuumaa vettä ja kuumaa vettä saadaan kun laitetaan vettä kattilaan ja lämmitetään sitä, johon tarvitaan energiaa. Ja tosiaan tässä kun arvoketju kuvataan, niin pystyakseli kuvaa sitä, että miten näkyviä nämä komponentit on sitten asiakkaille. Eli mitä ylemmäksi komponentit sijoitetaan, niin sitä enemmän ne on komponentit näkyviä asiakkaille. Sitten viimeinen vaihe Wordly Mappingissa on näiden arvoketjun komponenttien sijoittaminen vaaka-akselille evoluutio eli kehitysasteen eli jalostusasteen mukaan. Ja tässä tämä jalostusaste jakautuu 4 segmenttiin oikealta vasemmalle. Oikealla on hyödykkeet, sitten tuotteet, sitten räätälöratkaisut, ihan vasemmalla kokeelliset. Ja tosiaan kun tätä sitten kartoitetaan, niin sitten päästään katsomaan ja keskustelemaan siitä, että miten tämä meidän arvoketju, jolla meidän firma toimii tai jolla meidän tuote toimii, onko siinä kaikki tarkoituksenmukaista. Esimerkiksi tässä tapauksessa, kun tuo kattila on tuolla räätäliratkaisujen paikalla, niin voisi olla oleellista miettiä, että onko meidän kahvilassa järkevää, että me rakennetaan omat kattilamme itse vai kannattaisiko ne ostaa kaupasta esimerkiksi. Ja myöskin tästä päästään sitten tuotteen kilpailuetujen etutekijöiden miettimiseen, koska nämä tyypillisesti tuotteen kilpailuetutekijät sijoittuu tänne 2 vasemmalla puolella olevaan osa-alueeseen, eli kokeellisiin räätäliratkaisuihin. Siellä on sitä kilpailuetua, tulevaisuuden potentiaalia, kun taas
komponentit, jotka on tuotteita tai hyödykkeitä, on sellaisia, että myöskin kilpailijoilla on helppo sitten ottaa käyttöön näitä samoja komponentteja saman tarpeen tyydyttämiseen asiakkaille. Ja tässä on aivan lyhykäisyydessään Worldly Mapin johdanto. Tässä voi mennä tosiaan sitten hyvinkin paljon syvemmälle. Puhutaan seuraavaksi hieman sitten tuosta climate-puolesta, eli kehitystrendien arvioimisesta ja kartoittamisesta. Worldly Mappingia voi tosiaan hyödyntää nykytilanteen maaston kartoittamisen lisäksi myös trendien, eli tämän climatein hahmottamiseen, kehitystrendien identifiointiin. Tästä esimerkkinä tässä, jos me ollaan kartoitettu tähän Worldly Mappingilla pari tällaista generatiivisen tekoälyn käyttökohdetta, chatbotit, assistentit ja datan poiminta ja strukturointi strukturoimattomasta datasta strukturoituun. Ei nyt mennä tässä tähän yksityiskohtiin, mutta näytän tämän avulla, että miten näitä kehityssuuntia, kehitystrendejä voi hahmottaa. Tätä voi tehdä tosiaan uusien teknologioiden kartoituksen jälkeen tai sitten esimerkiksi oman tuotteen kartoituksen jälkeen. Tässä jos aletaan katsoa tätä, niin Worldly Mappingissa on tällainen työkalu kuin Climate Patterns, eli kokoelma tällaisia patterneja, kuvioita, että miten tämmöinen teknologinen kehitys yleensä menee, minkälaisia erilaisia kuvioita on. Simon Wardley on 2 viimeisen vuosikymmenen aikana kerännyt näitä ja koostanut niistä listan. Niin esimerkiksi yksi semmoinen peruspatterni on se, että kaikki kehittyy kilpailun kautta. Että jos on kilpailua, kysynnän ja tarjonnan aiheuttamaa kilpailua, niin ne komponentit, joihin tämä kilpailu kohdistuu, niin ne kehittyy. Tässä esimerkiksi katsotaan tätä generatiivisen AI:n karttaa, niin me ollaan nähty niin se, miten nämä mallit, LLM-mallit, multimodal-modellit, reasoning-mallit on kehittynyt. OpenAI oli ensin, sitten tuli Google Geminillä mukaan, myös Anthropic on ollut mukana, sitten Grokilla, kiinalainen DeepSeek. Kaikki tämä kilpailu aiheuttaa sitten sitä, että nämä mallit kehittyy ja liikkuu sitten tässä koko ajan oikealle. Sama juttu RAGien, Retrieval Augmented Generationin puolella. Aikaisemmin nämä on ollut aika tämmöisiä räätälyratkaisuja, on firmat tehnyt itselleen RAG-ratkaisuja kielimallien päälle, niin nykyään alkaa olla jo sitten Amazonilla on tämä Q ja Googlella on Notebook LM, tämmöinen tuotteistettu ratkaisu, joka tekee aika pitkälle samanlaisia asioita kuin nämä RAGit. Niin tässä on yksi esimerkki näistä pattereista. Toinen on sitten se, kehittyminen ja tehokkuus mahdollistaa innovaation, eli kun näitä rageja tuosteistetaan, kun nämä perus LLM-mallit kehittyy, lähemmäs hyödykkeitä muuttuu tehokkaammaksi, niin se mahdollistaa sitten innovaation seuraavien niin kuin Genesis-tyyppisten tuotteiden innovaation, ja sitten kysymys vaan on, että mitä ne tulee olemaan. Eli tämmöinen patterni voidaan sanoa, että luultavasti näin tulee tapahtumaan, mutta ei voi vielä sanoa, että mitä sieltä seuraavaksi tulee. Ja näitä patterneja on tosiaan useita. Tässä mä oon koostanut yleiskuvan. Nämä löytyy myös Simon Wardleyn kirjasta ja Learn Worldly Mapping-sivustolta. Ja tosiaan näitä voi käyttää silleen, että ottaa näitä sopivia ja katsoa sitten niitä karttaa, että mites, jos tämmöinen trendipatterni, onko se relevantti tässä, miten se vaikuttaa näiden komponenttien kehittymiseen, mitä tulee tapahtumaan tulevaisuudessa. Ja tämä auttaa sitten keskustelemaan siitä, että
mitkä ne skenaariot on kehitykselle ja mihin pitää strategiassa esimerkiksi tuotekehityksessä suhtautua. Ja tämä climate-osuus päättääkin tämän lyhyen World Mapping johdannon.